Tänään mä kuvaan Puksulan Ponitallin päivitetyn esittelyvideon, joten pidemmittä puheitta aloitetaan. Tässä on loimet. Sitten on painavarusteet. Siellä on kaiken maailman suitsia, riimuja, rintaremmejä ja muita. Sitten on yhteiset harjat, joita Puksulan Ponitallin ponit saavat käyttää. Sitten siinä on jotkut random suitset ja pari kaulan narua. Sitten kaikkien ponien harjapakit. Sitten joku laatikko, jossa on lankoja ja muita. Roskis, heppanammuja. Sitten on pahvit, jos pesee ponin, niin ei lattia kastu. Sitten on ponin laittopiste. Siihen on erikseen oikein narukin tehty. Sitten mennään vaikka nyt tänne suuntaan. Sitten siinä on joku harjajutska. Mä en tiedä tämän nimeä. Sitten on kenkiä. Sitten kaikilla poneilla on heinät tietenkin. Sitten on tallikisut. Ja siellä on heppanamuja. Sitten on estekoristeet. Sitten kaikilla poneilla on ruokakupit ja niiden omaa varusteväriensä. Sitten kaikilla on niiden voittamat ruusukkeet. Ja siellä on kaikilla omat hyllyalueet, tai mitkä noista, miten noita nyt sanotaankaan, anteeksi mä en saa puhua. Sitten tuolla on noiden 3 ponin varusteet ja jotain riimunnaruja. Sitten on pöytä. Ja sitten siellä on jotain ruusukkeita. Tuolla ylhäällä on jotain random kamaa. Mä nyt varmaan esittelen nämä ponit. Tässä on leffa. Tässä on puuhis, kimbe, roo. Dessun takana on hali. Nopas nyt pieni. Dessu, tomppa, venni ja riemu. Kaikilla poneilla on siis omat naulakot, joissa niillä on varusteensa. Ja eipä tää meidän talli nyt kummosempi ole, että tämmönen tälleen kaukaa katsottuna. Ja tässä on muuten, mä en muista esitteliks mä, niin tässä on loimiteline, jos voi kuivata varusteita. Anteeksi minun huono muisti ja puhevikani ja yms. Mutta kiitos kun katsoit, joten moikka. Ai niin joo, en mä vielä sano moikka. Nämä 2 ponia. Aika moni on kysellyt niistä. Tässä on Hemppa. Se on meidän mummun ompelema. Sitten on Nanu. Ja niin nyt minä sanon moikka. Joten heippa tirallaati, hei!